Tervetuloa Anjan päiväkirjaan. Nyt me tehdään tämmönen noin arviolta 3 viikon reissu, joka on tarkoitus lähteä Helsingistä, mennä Lofoteille ja tulla sieltä sitten Helsinkiin Itä-Suomen kautta takaisin. Alustava reitti on tällainen, että me lähdetään Jyväskylään, tai Jyväskylässä me nyt jo tällä hetkellä ollaan. Sitten mennään Ouluun, Hailuotoon, Ranualle, Rovaniemelle, Tornioon, Tuureen, Gyldeniin, Säkäräjärvelle, Rikskanseriin, Narvikiin, Leknäsiin ja Ån. Ån siellä ihan kärjessä Lofotteja. Ja sitten lähdetään palaamaan sieltä Kilpisjärvi, Enontekiö, Muonio, Kittilä, Sodankylä, Kemijärvi, Ruka, Kuusamo, Kajaani, Joensuu, Savonlinna, Mikkeli ja Helsinki. Mutta tämä kaikki on aivan nyt siitä kiinni, että miltä meistä tuntuu, sataako, onko hirveät tuulet, kurjat ilmat, millainen on muuten menee matka hyvin. Että kaikki riippuu kaikesta, eli tämä on sellainen aika rennosti tehty lomasuunnitelma. Suunnitelma on tehty, mutta siitä poiketaan, kun tuntuu siltä. No nyt me ollaan tällä hetkellä täällä Jyväskylässä, hotelli Laajavuoressa. Tämä on meidän ensimmäinen yöpymisetappi. No tää oli ihan kiva hotelli sinällään ja tänne saa myös tämän eläkeläisalennuksen, eli siinä mielessä tietenkin tämä tuli valittuakin sitten. Ja nyt kun me täältä lähdetään, niin me lähdetään seuraavaksi sitten tuonne Oulua kohti ja yövytään siinä Oulu Airport hotellissa, mikä on siinä ihan lähellä Oulua. Ja sitten se on myöskin hyvin lähellä Hailuotoa, eli katsotaan, että millaiset jono sitten huomenna aamulla tai ylihuomenna, milloin sitten, tai huomenna todennäköisesti, millainen jono on sitten sinne Hailuodon lautalle. Ja lauttamatkahan kestää sen noin 25 minuuttia, että jos sinne joutuu jonottamaan monta tuntia, niin sitten jätetään se väliin, mutta jos se näyttää siltä, että tunnin jonotuksella selviää, niin varmaan mennään sieltä käymään ja sitten taas matka jatkuu. Että tällainen reissu tällä kertaa. Ja tässä ollaan alussa Jyväskylässä hotelli Laajavuoressa.
No niin, nyt me tultiin tänne Hailuotoon. Viime yö me yövyttiin tuossa aika lähellä Hailuotoa Kempeleessä Oulu Airport Hotellissa. Se oli aika jännä sattumus sinällään, koska mä oletin, että kun se on Airport Hotelli, että se on semmoinen 5-6-kerroksinen paikka, mutta 2-kerroksinen oli ja ihan pieni kiva puutalo ja oikein miellyttävä paikka yöpyä. Tosin ilmastointia ei ollut. Aamupala oli ihan hyvä ja sitten siellä lähdettiin ajamaan tänne Hailuotoon. Tänne ei ollutkaan sitten enää lautalle pitkää matkaa. Lauttaa me jouduttiin odottelemaan semmoisen melkein 2 tuntia. Siitä meni lauttoja, mutta kun lauttaanhan ei mahdu kuin semmoinen 45-50 korkeintaan kerralla. Mutta lopulta päästiin tänne ja ihan nyt kun me ajattiin se tie sieltä Lauttarannasta tänne toiseen päähän, niin täällä on sitten ne parhaat näkymät ja maisemat. Eli tuossa on majakka taustalla ja luotsihotelli on mun taustalla ja meri näkyy mun vastapäätä tuolla. Mutta ei tuossa matkan varrella nyt kovin kummosta ollut, että ehkä mä odotin vähän enemmän, mutta oli siinä kirkko ja kirjasto ja koulu. Että tällainen reissu nyt Hailuodossa ollaan ja kohta lähdetään kohti manteretta takaisin jonottaa lauttajonoon. Go swimming, go swimming, swimming. No nyt me yövyttiin viime yönä semmoisessa majatalossa tuossa Ranuan keskustassa. Ihan mukava paikka, 5 hengen huone, tosi vessat oli käytävällä, mutta ei haitannut menoa, kun yöllä vaan nukuttiin. Ja sitten tultiin tänne Ranuan eläinpuistoon. Me ollaan nyt 3 tuntia täällä kierretty. No pidettiin sadetta varmaan tuommoinen 20 minuuttia. Mutta sitten se sade lakkas kokonaan ja nyt ollaan nähty täällä kaiken näköisiä jääkarhuja, niiden ruokintaa, karhuja, susia, lintuja oli vaikka kuinka paljon ja peuroja ja hirviä ja vastaavia. Että tää on ihan kiva paikka, että olin ihan tyytyväinen siihen, mitä vähän ajattelin, että onko tämä hirveän pieni paikka, mutta ei, kyllä tämä on ihan tarpeeksi iso paikka ainakin mulle. Että on ihan tyytyväinen tähän paikkaan. Voisin tulla toisenkin kerran. Me lähdettiin sieltä Ranualta ajamaan sitten pikkuhiljaa tänne Rovaniemelle päin, missä meillä on seuraava yöpyminen varattuna. Ja törmättiin tämmöiseen museoon kuin Metsämuseo, vai oliko tämä Metsätyömuseo, no jompikumpi kuitenkin. Ja tämä on ihan mielenkiintoisen näköinen paikka. Täällä on metsämiesten kämppiä, sitten täällä on metsämiesten tämmöisiä venejuttuja, missä ne on veneitä säilyttänyt. Ja tää liittyy tää laivakin tässä metsätöihin ja lautta. Ja täällä on tosi monta rakennusta ja tää on museokorttipaikka, eli siihen nähden ihan museokorttilaisillekin mukava käydä, ettei tule ylimääräisiä kustannuksia. Ja miellyttävä paikka ja täällä on paljon tosiaan nähtävää täälläkin. Nyt me ollaan täällä Rovaniemellä ja ollaan täällä napapiirillä. Täällä on napapiirikylttejä vähän parissakin paikassa, mutta joku niistä on ilmeisesti se ihan oikea kyltin paikka, missä se napapiirin raja on. Ja tää on niin kuin Joulupukin kylä. No joulupukkia täällä ei kyllä näkee joulupukin, jos maksaa siitä ja menee erikseen antamaan tontulle rahaa ja tonttu päästään sitten ottamaan valokuvia joulupukin kanssa. Lapsille ehkä ihan kiva kohde, mutta tämmönen ihan perinteinen turistirysä, että ei mitenkään innostunut, että kerran käyty, kerran nähty. Mutta on täällä sitten postitoimipaikka, mihin saa sitten joulupukin leima ja kortteja, jos haluaa joulukortteja lähetellä täältä vaikka kesäaikaan kotiin tai jonnekin, mutta
Ei ehkä semmoinen paikka, mihin toista kertaa haluaisin välttämättä tulla. Mutta lapsille ehkä, lasten kanssa ehkä kiva. Ja on täällä, siis vaikka joulupukkia näe, niin täällä on toki sitten näitä muovisia vai puisia, mitä liepukkeja on. Ja sitten tuolla on tommonen jonkunnäköinen kylän reunusta, missä sä voit sitten maksua vastaan mennä poroja syöttämään. Et lapset voi siitä hyvin kiinnostua, mutta minä nyt en mennyt kokeilemaan sitä, että mulle riitti, kun tuolla tienlaidalla on noita poroja saanut katsella, ettei ne tielle hyppää. Että semmoinen paikka. No nyt me ollaan edelleen täällä Rovaniemellä ja museokeskus, taidekeskus tai tiedekeskus Artikumin pihassa. Ja käytiin äsken tuolla Artikumissa. Periaatteessa yläkerrassa ei ollut mun mielestä yhtään mitään kiinnostavaa nähtävää. Alakerrassa sitten sitä vastoin oli tämmöinen näyttely, missä oli sitten Rovaniemen vanhaa aikaa ja sitten siinä oli myöskin kaikkia näitä vanhoja penssa-asemia ja puvustoa ja kaikkia tällaista lapinpukuja ja poroja ja hirviäkin taisi olla, vai olikohan hirviä, mutta poro nyt kuitenkin ainakin oli siellä. Ja sitten sieltä löytyi myöskin tämä revontulien katselupaikka, missä voi mennä sinne köllöttelemään ja katselemaan niin kuin taivaalle, ja se oli parin minuutin välein tuli, se oli ihan mielenkiintoinen. Ja sitten siellä löytyi myöskin sellainen sali, missä sai nähdä sitten tätä luontoa täältä lähistöltä Lapista yleensäkin, että oli kaiken näköistä luontoesitystä, mikä oli ihan mielenkiintoinen paikka, mutta muuten tämä ei kauheasti niin kuin iskenyt minuun, että en ehkä tulisi toista kertaa. Sitten tässä naapurissa on tuo Pilke, mikä on Metsähallituksen tiedekeskus. No sinne yritettiin mennä sisälle, mutta sinne olisi pitänyt kävellä 3. kerrokseen ja luki kyllä, että soittakaa, jos haluatte hissin. Mutta soitosta huolimatta kukaan ei vastannut puhelimeen, eli tuo Pilke jää nyt sitten näkemättä, koska 3. kerroksesta saa vain liput ja ilmeisesti sieltä pääsisi jatkamaan sitten siihen näyttelyyn, että hieman pieni pettymys, mutta näillä mennään. Huonomminkin olisi voinut mennä. Joo, eli tänään me sitten tehtiin nämä viimeiset reissut täällä Rovaniemellä ja käytiin katsomassa Ounasvaaran hiihtokeskus. No se oli ihan mukavan näköistä kesälläkin. Siellä oli semmoinen kesäkelkkamäki ja sitten siellä olisi ollut myöskin maastopyöräilyreittejä sieltä rinnettä alas. Kumpaankaan en uskaltanut mennä, mutta katsoin ja ihastelin, kun ihmiset siellä oli. Ja sitten takas tulessa sieltä niin me käytiin katsomassa Rovaniemen kirkko, mikä oli periaatteessa ihan kivan näköinen. Ja nyt ollaan tässä katsastamassa tätä Jätkänkynttilä-siltaa, joka on yksi kuuluisuus myöskin täällä Rovaniemellä. Ja se on tuolla taustalla näkyykin. Me ollaan nyt tällä Grand Hotel Laplandissa Jällivaarassa ja tultiin tähän vähän mutkien kautta. Eli me lähdettiin Rovaniemeltä ja tarkoitus oli ajaa tänne Kiirunan suuntaan, mutta sitten siinä kävikin niin, että
Minä pikkusen otin ja eksyin tuossa matkan varrella, kun kymppitie näytti, että se menee eteenpäin. Aina vaan, mutta sitten 1-2 ei enää mennytkään eteenpäin, että meidän olisi pitänyt kai 50 kilometriä aikaisemmin kääntyä oikealle. Ja kuinka ollakaan, niin löysimme itsemme Luulajasta. No ei muuta kuin Luulajasta takaisinpäin ja sitten alettiin etsiä majoitusta, mitä ei nyt tuossa löytynyt. Varmaan 3 tuntia etsittiin ja käytiin eri paikoissa kysymässäkin, mutta aina oli kaikki täys, täällä oli joku tapahtuma. Ja lopulta päädyttiin tänne Jällivaaraan sitten. Tämä pikkusen poikkesi taas reitiltä, mutta ajateltiin, että kun tämä on vähän isompi paikkakunta, että käydään katsomassa, löytyykö täältä majapaikka. Ja niinhän täältä löytyi. Ja nyt me aletaan pikkuhiljaa sitten siirtyä kohti tuonne Kiirunaan, mutta hotellina tämä on aivan mahtava, todella hyvä. Yöunet oli hyvät, aamupala oli todella hyvä, että kannatti poiketa tätä kautta. Nyt mä seison tässä Jällivaaran rautatieaseman edessä. Tämä on yhteinen rautatieasema ja linja-autoasema tässä samassa paikkaa. Ja tuolla taustalla on aivan mahtavat tunturit. Eli maisemissa kyllä ei häviä varmastikaan millekään tämä paikka. Ja todella mukavan tuntunen pikkunen kylä, että on täällä kerrostaloa ja omakotitaloa ja vastaavaa. Ja voisi olla ihan viihtyisäkin paikka viettää muutamakin päivä.
Nyt me ollaan täällä Stamsundissa, tämmöisellä pikkupaikkakunnalla. Täällä tuulee, niin kuin joka puolella täällä Atlantin rannikolla tuulee. Ja me jouduttiin yöpymään tämmöisessä hotellissa kuin Live Lofoten, oikein mukava hotelli, aivan ihanat näköalat ikkunoista. Ja mukava pieni 2-kerroksinen paikka, vai onko tuossa 3 kerrosta, jos laskee pohjakerroksen mukaan. Ja meidän piti alun pitäen yöpyä tuolla Lekneisissä, mutta kuinka ollakaan, niin eipä siellä tietenkään näin turistiaikaa löytynyt majoitusta, niin me ajettiin sieltä sitten 20 kilometriä tänne ja täältä löytyi sitten majapaikka yöksi. Ja ei yhtään kaduttanut, että kapeaa tietä, pitkä taival tultiin ja ajettiin varovasti ja hyvin meni matka, että ei tässä mitään ongelmia. Ja maisemat on kyllä niin hulppeat, että sen takia kannatti tullakin. Eilen käytiin sitten tuossa Live Lofoten ravintolassa, mikä ilmeisesti oletan ainakin on tätä samaa ketjua, ja siellä matkakumppani maisteli taskurapua ja ihan edulliset hinnat oli yllättäen kyllä taskuravullekin, että aivan hämmennyttiin, että onko näin edullista. Hän ei ole koskaan ennen sitä maistanut ja nyt tuli eka kerta maistettu, että nyt on sekin kokemus ja elämys tehty. Ja minä sitten maistoin myöskin fish and chipsejä, mitä en ole aikaisemmin maistanut kyllä en Suomessakaan, että sekin oli ihan kokemus. Ei nyt minusta mitään ystävää tullut tälle ruokalajille, mutta näillä mennään. Täällä on kova tuuli tosiaankin, linnut lentelee ja pitää ääntä tuolla ympärillä ja tähän satamaan tulee myöskin joku tuommoinen isompi risteilyalus, tai ei se nyt hirveän iso ole, mutta varmaan niin kuin tämmöinen paikkakunnalta toiselle täällä Norjassa liikkuva alus. Et se me kuultiin eilen, se tuuttaili vähän tuossa rannikolla ja sitten sen jälkeen tuli tuohon satamaan ja kyllä sinne ihmisiä näkyy menevää, että ihan kiva paikka ja ei yhtään harmita, että vähän jouduttiin poikkeamaan reitiltä ja nyt jatketaan tuonne ihan Lofotien kärkeen, että mennään kohti sitä O-kylää. Ja toivotaan, että se on myöskin yhtä mukava nähtävyys kuin mitä tässä on tähän mennessä ollut.
No nyt me ollaan täällä ihan Lofoten eteläkärjessä ja tämän kylän nimi on Oo ja tämän pidemmälle ei enää pääse. Tämä on suoraan E10-tietä ja täällä on tosi hulppeat maisemat. Me tultiin tuolta monen kylän lävitse ja oli monta siltaa ja monta myöskin tällaista tunnelia. Sillat oli välillä niin kapeita, että jouduttiin liikennevaloissa odottamaan ja tunneleissa oli ihan mukava kyllä mennä, että ne tunnelit vaihteli tuolla koko matkan aikana, niin vaihteli parista sadasta metristä ihan tuonne yli 6 kilometriin. Mutta tämä oli kyllä todella paikka, mihin kannattaa ajaa. Täällä on niin hulppeat ja upeat maisemat ja vielä kaiken lisäksi meitä sattui sääkin suosimaan, eli ei siinäkään mielessä mitään ongelmia. Ja kuten tuolla taustalla näkyy, niin meri ja vuoret ei enää kauniimpia voisi olla. Täällä mä seison nyt sitten Atlantin rannalla ja tiet päättyy tänne, eli tämän pidemmälle ei ole mitään mahdollisuutta päästä, ei kävellen, ei autolla eikä millään muullakaan. Tosi veneellä ja laivalla tietenkin tuonne, mutta tämä oli todella upea paikka tulla katsomaan. Vuoret näkyy taustalla, pilvet on siellä vuorien laella ja Atlantin takana. Vau, tämä on kyllä elämäni matka.